Kiitos ja hyvää huomenta kaikille. Mun puheenvuoro, lyhyt, 10-minuuttinen, lähtee kahdesta oletuksesta, kahdesta käsityksestä, joita sukupuolineutraalin kielen ympärillä usein liikkuu. Ja lähden vähän niin kuin oikomaan ja kumoamaan niistä. Niistä ensimmäinen on ajatus siitä, että kieli olisi jotenkin vähäpätöinen asia ja ei millään tavalla merkityksellinen, että siihen ei kannata ylipäätään mitään paukkuja laittaa, ei kannata satsata eikä siitä kannata välittää. Ja toinen on sitten semmoinen käsitys, että jos kielellä olisikin väliä ja merkitystä, niin se muuttuu itsekseen, eikä tarvita mitään erityisiä ponnisteluja tai sitä ei tarvitse mitään mekkalaa tai esimerkiksi sukupuolineutraalin kielen tavoittelemista ei tarvitse pitää mitenkään esillä, että kieli muuttuu itsekseen. Näihin kahteen käsitykseen käyn nyt kiinni ja käyn niitä oikomaan. Ja lähden liikkeelle Aamulehden pääkirjoituksesta syksyltä 2019. Se oli varsin mainio myös tämän päivän näkökulmasta. Eli Aamulehtihän, niin kuin kaikki varmasti muistaa, ilmoitti ottavansa käyttöön sukupuolineutraalit tittelit. Ja esimerkkinä se, että eduskunnan puhemies on jatkossa puheenjohtaja. Ja nyt mä oon keltaisella siellä merkinnyt sen, mistä tämänkin koulutuksen tavallaan kehys lähtee liikkeelle, että kieli on keino jäsentää maailmaa, kieli myös määrittelee ajattelua ja ohjaa tulkintaa tahattomiinkin suuntiin. Tässä Aamulehti on hienosti kiteyttänyt tavallaan tämmöisen konstruktivistisen lähtökohdan, että kieli ei pelkästään heijasta tai kuvaa maailmaa, vaan se myös rakentaa ja luo sitä osaltaan. Ja tässä sitten on Aamulehden linjaus muutenkin. Ja pyrimme tekemään parhaamme, emme välttämättä aina heti onnistu, mutta pyrkimys oli tämä. No lähdetään sitten katsomaan, millä tavalla kieli voi muuttaa maailmaa. Mä oon itse tehnyt tämmöisen jaon, jossa ajattelen, että kielellä olisi ensinnäkin yksilöllinen, tavallaan tämmöinen psykologinen vaikutus, sitten yhteisöllinen sosiaalinen vaikutus ja sitten toisaalta materiaaliseksi nimittämäni vaikutus. Ja mitä mä näillä ajattelen? Nämä ensinnäkin liittyy kaikki toisiinsa kiinteästi. Ajattelisin, että keskiössä on tuo sosiaalinen vaikutus, koska kieli on kuitenkin vuorovaikutuksen väline, ei elä yksin. Mutta lähdetään liikkeelle yksilöllisesti. Mitä sillä tarkoitan? Mä ajattelen sitä, että miten esimerkiksi kielioppinen syvimmät rakenteet ohjaa käyttäjänsä havainto- ja kokemusmaailmaa. Esimerkiksi tämmöiset kuin eri kielten luku, persoona, aikajärjestelmät, miten ne ohjaa havaintoja. Kieli on tavallaan niin kuin linssi, jonka läpi maailmaa katsotaan. Sitä voi katsoa myös sen kielen tai ilman sitä linssiä, mutta kyllä se linssi sitä ohjaa. Ja ajattelen niin, että esimerkiksi yksikielinen ihminen ei välttämättä huomaa sitä linssiä niin hyvin. Sitten kun on useamman kielen kanssa tekemisissä, huomaa kulttuurieroja, huomaa sitä, että maailmaa voi katsoa toisellakin tavalla. Mutta myös yhden kielen sisällä tietenkin voi nähdä, että kieli ei koskaan ole arvovapaata, kieli on aina valintaa, ihan jo sanastossa, jos ajatellaan vaikka nämä klassiset esimerkit, vaikka sotien nimet on vapaussota, kansalaissota, sisällissota, erilaisia sotien nimityksiä, tai vaikka valvontakamera tai turvakamera, samalla kameralla kaksi eri näkökulmaa, että aina nähdään, että kielen kautta tavallaan myös ideologiat ja erilaiset ismit realisoituu. Mutta mitä sitten tuo yhteisöllinen ja sosiaalinen, mitä mä sillä ajattelen? Sillä mä ajattelen erilaisia puhetapoja, diskursseja, ehkä metaforien maailmaa, semmoista jaetumpaa kokemusmaailmaa, joka elää ja ajassa ehkä ja vaihtuu vähän taajemmin kuin esimerkiksi kielen rakenteet ja kieliopilliset asiat.
Nyt voi ajatella esimerkiksi, että jollakin tavalla karkea tai suorastaan vihapuhe on luonnollistunut, muuttunut jollain lailla uudeksi normaaliksi, että tämän tyyppistä ajattelen tässä. No sitten, mitä se materiaalinen vaikutus voisi olla? Materiaalisella vaikutuksella ajattelen sitä, kun tavallaan ammattimaista kielenkäyttöä, kun kielenkäyttö lähtee institutionalisoitumaan niin, että sen ympärille tulee organisaatioita, rakenteita, ihan vaikka lehtitaloja. Eli tulee tämmöistä, se materialisoituu, ja oikeastaan voi ajatella, että kieli on ylipäätään yhä enemmän myös teknistynyt ja syntyy teknisten järjestelmien ehdoilla ja niiden rajoissa. No, nyt jos ajatellaan, että kieli on sosiaalinen ja yhteisöllinen asia, ja niin on selvää, että esimerkiksi arvot, periaatteet, lait toteutuu pääosin ja monella tapaa juuri kielessä ja kielellä. Esimerkiksi julkinen valta konkretisoituu pitkälti kielen ja tekstien avulla. Lailla on tässä tavallaan kaksoisrooli, eli lait toisaalta on kieltä ja toisaalta niiden toimeenpano tapahtuu pitkälti teksteillä. Jos nyt ajattelette vaikka Kelaa, niin siellä tehdään 20 miljoonaa etuuspäätöstä tai asiakastekstiä vuosittain, ja koko talo on oikeastaan organisoitunut tekstien tekemisen ympärille. Eli voisi sanoa, että kieli tai kielen käyttö on usein toimintaa ja toiminta usein kielellistä. Ja esimerkiksi viranomaisten kielenkäytön on luonnollisesti myötäiltävä niitä arvoja, joita siinä toiminnassa muutenkin tavoitellaan, ja tämä sama pätee tietenkin myös muihin organisaatioihin. Näin kun sen sanoo, niin se on aika ilmiselvää, että arvot ja linjat toteutuvat kielellä, mutta että jos ajatellaan sukupuolineutraalia kieltä, niin se on oikeastaan jäänyt vähän sillä tavalla, sitä ei otettu näissä niin kattavasti huomioon. Ja jos ajatellaan toimintaa, niin viranomaisilla esimerkiksi on lakisääteinen velvollisuus edistää tasa-arvoa kaikessa toiminnassa. Ja kun se toiminta on pääosin kielellistä ja tekstuaalista, niin sen pitäisi näkyä tämän tasa-arvoisen kielen myös siinä teksteissä ja kielellisissä valinnoissa. No sitten vielä laeista sen verran, että yksi asia, joka pitää muistaa, että on se, että oikeudellisista asioista voi puhua monella tyylillä. Eli sehän on journalistien pääasiallinen tehtävä, on selventää hallinnollista maailmaa ja tehdä sitä ymmärrettäväksi. Eli lakikieleen saa koskea ja usein siihen pitääkin koskea. Ne puheet esimerkiksi siitä, että olisi pakko puhua puhemiehestä, koska laissa on niin sehän ei pidä paikkaansa. Kyllä lehdissä voi puhua puheenjohtajasta ihan samalla tavalla kuin puhutaan hallituksesta eikä valtioneuvostosta. Tai sanotaan nyt, että jos laeissa puhutaan saanto- tai katselmusmiehistä, niin ei ole kovin järkevää kirjoittaa semmoisesta lehteen, kun siitä ei kukaan ymmärrä. Eli journalistisessa työssähän tapahtuu tätä muokkausta joka tapauksessa koko ajan. No sitten se ajatus siitä, että tämmöinen työ tapahtuisi ilman itsekseen tai muutos tapahtuisi itsekseen, siihen vielä sen verran, että tavallaan tähän kielen materiaaliseen ulottuvuuteen, että mikä on kielen ja tekstien rooli. Ensinnäkin ne on keskeinen osa useamman työpaikan prosesseja, organisoitumista. Tekstit pysyy, vaikka työntekijät vaihtuu. Eli tavallaan ne kielelliset valinnatkin siirtyy ehkä huomaamatta ja tahattomasti ihmiseltä toiselle, varsinkin jos on altis vaihtumaan, henkilökunta on altis vaihtumaan. Tekstit siis toimii perehdyttämisen välineinä, ja ne syntyy vanhan pohjalta kollektiivisesti ja hierarkkisesti. Sitten taas, jos ajatellaan kielen piirteitä, työelämän kieli on harvoin täysin yksittäisen työntekijän vapaassa valinnassa.
Ne on sosiaalisesti sitovia piirteitä, opittua ammattikieltä ja seurausta usein teknisistä järjestelmistä. Nyt jos ajatellaan, että vaikka niitä ammattinimikkeitä, niin on esimerkiksi Tilastokeskuksen ammattiluokitus, jonka taustalla on kansainvälisiä luokituksia. Ei se muutu ihan tuosta vaan. Esimerkiksi Kelan etuuskäsittelijät käyttää sitä, niin ei he voi ruveta sit omasta päästään. Nämä työvälineet pitää muokata ensiksi yhteisesti sopien ja jonkinlaisessa hanketyössä. No sitten lopuksi, kun tiedetään, että kieli muuttaa maailmaa, niin kuin me tässä ollaan sen äärellä, että kieltä myös muutetaan maailman muuttamiseksi ja voi myös miettiä, mihin rajaa. No ensinnäkin, mitä selvästi kannattaa muuttaa? Ihmisiin ja ihmisryhmiin viittaavat sanat on aina tärkeitä, ne on herkkää aluetta. Eli voi ajatella, että osallisuuden kokemukset rakentuu ja syntyy kielellä, kieli tarjoaa tai sulkee ulos mahdollisuuden samastumiseen. Ja kielen kautta syntyy se kokemus siitä, että maailma sisältää myös minut ja minunlaiseni. Ja on ongelmallista osallisuuden näkökulmasta, jos oma viiteryhmä ei esimerkiksi julkisessa puheessa näy tai on siinä yliedustettuna jollakin tavalla. Tai se ei ole, en ole tekstissä puhuteltu tai oletuslukija, jos se teksti on minulle tarkoitettu. Ja tässä nyt äärimmäisessä tapauksessa, kun kaikki erilaiset maailman ilmiöt kumuloituu, niin on riski. Ainakin siinä jää ulkopuoliseksi. Ja kun erilaiset ilmiöt kun kumuloituu, jää syrjään, ehkä syrjäytyykin. Ja luottamus julkiseen valtaan, yhteiskuntaan voi murentua. Niin ratkaisuna on tasa-arvoinen kieli ja kielenkäyttö, joka ei jätä ihmisryhmiä ulkopuolelle. Nyt ehkä jätän sen, aikani on loppu, joten jätän ehkä tämän nyt, että mihin rajaan sen tässä pois. Kiitos.